Niin nyt sitten tosiaan vaan odotellaan, että mitä tuolla tapahtuu. Tuossa ruudussa vilahti äsken teksti, että ennen 9.30 paikallista aikaa, eli 10.30 Suomen aikaa, tämä kilpailu ei tule alkamaan. Toivotaan, että se alkaa silloin. Naiset tuossa verryttelevät ja hakemat tuntumaan, ja tietysti se on urheilijallekin aina mielenkiintoinen paikka, kun jotain hätkähdyttävää tapahtuu. Onko näin, että urheilija pitäisi valmistautua ihan mihin vaan, että vaikka sammakoita tulisi taivaalta, niin keskittyy siihen omaan kilpailuun? Näin se menee, että ei